Joo, tässä taas. Koronavirus COVID-19 on tehnyt sen, mitä maailmassa ilmastontorjuntaa ja ilmaston pelastamista ja ilmaston lämpenemistä estävät ihmiset on halunnut koko ajan tehdä. Ne on saanut Kiinan tiputtamaan niin kuin päästöjä noin 25% sinänsä. Eli hiilidioksidipäästöt kiistassa on jopa neljänneksen alempana kuin normaalisti helmikuussa. Eli tässä kolmessa viikossa sen arvioitiin, että päästöt on romahtunut 150 miljoonaa tonnia viime vuoteen verrattuna, että vastaa kolminkertaisesti Suomen vuosittaista kasvihuonekaasupäästöjä. Eli tällä on hopea reunus tällä taudilla tässä vaiheessa. Eli tämä on osoitus siitä, mitä tarvii oikeasti, jos ilmastonmuutoksen kannattajat niin kuin oikeasti haluaisi, että tai ilmastonmuutoksen torjuntaa pitäisi tehdä, niin kuin sanansa, että tämä on se, mitä oikeasti se vaatii. Tässä tapauksessa en puhu nyt taudista, vaikka tässä kaukista hirveydessä. Se tarkoittaa sitä, että Kiina ja muutkin maat pistäisi yksinkertaisesti niin valtavasti seis tätä kaupunkia. Ja tässä on niin kuin oikeasti, Kiinassa on miljoona kaupunkeja, jotain tuotantolaitoksia ihan täysin seis. Tosin olisi kiinalainen uusi vuosi, jolloin oli kanssa hiljasta. Mutta koronavirus on pistänyt kaiken tällä hetkellä aika hyvin seisauttanut sen. Ja tämähän on tuonut sitten talouden merkittävästi alas. Mikään ei oikeastaan liiku. Kaikki on tietyllä tavalla seis siinä maassa. No, maailman tehtaassa niin sanotusti Kiinassa. Miettikää oikeasti. Kaupungissa joissakin, jotkut on täysin eristettyjä, kukaan ei juurikaan liiku, hyvin harva. Se on niin kuin suurin piirtein jostain katastrofielokuvasta, tai zombien hyökkäyselokuvasta, tai missä vaan, mikä se nyt onkaan. Samoin tehtaissa ei olla mitään, kaikki ihmiset tekee etätöinä tätä, no autoja ei käytetä ja muita vastaavia. Kaikki on hyvin rajoitettua. Ja se sai sen 25% hiilidioksidipäästöihin pudotuksen. Ja koska taloudellinen toiminta on hemmetisti seisahtunut. Tämähän on alkanut heijastua nyt pörssimarkkinoille sinänsä, että ne on laskenut niin kuin, no, viikon putkeen sinänsä, että heikoin viikko nähtiin Wall Streetillä Yhdysvalloissa sitten 2008 finanssikriisin. Joo, eli taloudellinen toimeliaisuus ja pörssikurssit ottaa hemmetisti osumaan. Eli tässä vaiheessa se alkaa reaalitalouteen heijastua ympäri maailmaa kohtavasti, jos tämä homma jatkuu sinänsä. Ja tänne Kiina pitää karanteenia yllä. Uskaltaako ostaa sen karanteenin? Ihmiset rupeaa liikkumaan, käymään tehtäällä, jos ne rupeaa, vai onko sitten, että ne epäröi vielä, palaako ne, koska ne joutuu vähän karanteeniin, jos ne tulee jostain vähän kauempaa. Kiinan suurin muuttoliike, 200 miljoonaa ihmistä liikahtaa paikasta toiseen. Niin, siinä onkin melkoinen homma mietittävää työntekijälle, että menes mä töihin, tai jos mä menen toiselle paikkakunnalle, voin olla tai siis karanteenissa pari viikkoa. Mitä jos tauti tulee, sairastunko, vaanko mä sitten jääks mä kotiin mieluusti perheen ja läheisten kanssa olemaan ja odotan tämän menevän ohi sinänsä. Joo. Ja tietenkin ei saa palkkaa koko tänä aikana, mikään ei jossain määrin ei liiku, etätöitä ei kaikki pysty tekemään. Ja yritykset on kaikki, että osahan alkaa mennä konkurssiin tässä vaiheessa. Ja sitähän tietysti kommunistinen puolue voi tehdä, nythän sitä oikeasti, että rahaa liikkeeseen talouteen. Vähän niin kuin länsimaissa kohta ja finanssitalouteen, jos ne pelkää, että tämä kaatuu. Niin takulla kaikki maailman keskuspankit printtaa hemmetisti rahaa, ettei tämä kaatus. Ja siitähän tulee mielenkiintoinen. Mä muista, oliko tuossa Singaporessa oikeasti, että se antoi rahoja. Mä näin jonkun otsikon, että annettiin tuhansia euroja niin kuin jokaiselle kansalaiselle. Tässä on tuhlatkaa ja muuta, saadaan talous pidettyä pystyssä. Puhdasta helikopterin rahaa, eli sitä jaettiin niin kuin kansalle kadulta, no sähköisesti tässä vaiheessa, mutta ymmärrätte idean. Ja niin kuin sanoin, ilmastonmuutoksen torjunta, jos sitä haluttaisiin nykyaikana täysin tehdä äkkijyrkästi, se tarkoittaa sitä, että maailman talous suurin piirtein pistetään melkoisesti seis. Ja tämä olisi se hinta, jota niin kuin oikeasti on jossain määrin tehty, jos hyvin äkillisesti halutaan tehdä. Nyt me nähdään tämän vuoden aikana, jos tämä koronavirus nyt pääsee pandemiaksi. Siis ihan täydellisesti leviää kaikkialle ja alkaa aiheuttaa niin kuin suuria määriä niin kuin sairastumisia. Niin kuin merkittävästi
niin paljon, että se alkaa heijastua koko yhteiskuntaa, että oikeasti alkaa tulla koville. Silloin nähdään, miten pahasti tämä niinku kasvihuonekaasujen päästöt ja muut vastaavat, miten tuotanto ja muu, kun ne seisahtuu tai hidastuu niin pahasti. Siinä vaiheessa rupeaa oikeasti osa ihmistä katsomaan, että niin, ilmastonmuutoksen estäminen vaatisi tällaista. Kuinka valmis mä oon siihen asiaan? Tässä kaikki. Jatkoja.